teet meistä tuhkaa, sinä teet. Teit meistä kauniin, teit meistä kauniimpaa kuin muu, teit unelmaa. Sinä teet meistä juhlaa, sinä teet. Teit meistä kauniin, teit meistä kauniimpaa kuin muu, teit unelmaa, teit parempaa. Vaan kerran, niin potkiks sä tota mun tuolia tossa koko ajan? En. Tuntuuks tää? Erittäin paljon. Ei se mitään. Mä sitten. Se on periaatteessa hirveen hyvä, että saadaan vähän tuntumaan. Jopa kuuluu. Tää on hyvä tämmönen rumpu. Minne sä lähet? No, tuli Janu. Niin, tota, jos joku nyt ihmettelee, että minkä takia me taas soitetaan näitä järjettömän vanhoja kipaleita, niin tuota, syyhän siihen on se, että näitä tilattiin.
sitten mehän olemme tilausyhtye. Ja tässä olisi niin kuin tarkoitus käydä lävitse tämmöistä jo vuosia sitten laadittua albumikokonaisuutta ja vähän siihen liittyviä kipaleita. Voi jumalata, nyt se otti jaffa. Imuttanut kaljaa tuo 3 tuntia. Ja... Sitten kun tullaan kameralle, otetaan jaffa. Siellä on katossa. Tuli jaffa jana. No niin. Se on hyvä vatsalla. Kerropa Sippi joku tarina tästä seuraavasta kipaleesta. Mä en näe yhtään biisilistaa, kun ei mulla mitään rillejä. Tuostahan on siis kuvattu jopa tämmönen koko pitkä ikään kuin musiikkielokuva, jossa itse en näyttele sekuntiakaan, koska olin silloin Amerikan matkalla muistaakseni. Ja sitten minun virkaahan taisi hoitaa semmoinen taulu, jossa oli meikäläiselle retusoitu militanttivehkeet päähän ja rinnuksille. Se kyseinen tauluhan sijaitsee siis Heinolassa lapsuuden kotona, niin tälläkin hetkellä. Lapsuuden kodosta tuli välittömästi mieleeni, että se on muuten myynnissä. Että ostakaa siitä. Todellinen fanisälppä. Koti vai taulu? Siis se lapsuuden koti. No menikö jo? Ei ole. En mä tiedä, että se on myynnissä. Itse asiassa se on äitini huoneessa ja se on pistänyt sen... Siis se taulu kuin se kämppä. Kämppä? Niin, eikö tämä vuorennus ja talo on myynnissä? Niin se puhut. Talo. Niin, talo. Ei taulu, vaan siis se talo. Mut siinä pitää laittaa sit jo taateliin. No niin, mutta jos pöytä. Todella dikkailee bändiä, eli kyllä sen verran aina. Siellä itse asiassa meikälä oli siellä tuossa männä viikolla ja siellä kävi paljon ihmisiä katsomassa sitä taloa. Mutta kuitenkin tämä kyseinen taulu on äitini huoneessa ja hän ei tykkää siitä, niin hän on pistänyt siihen meikäläisen kuvan päälle jonkun toisen kuvan. Kehykset on niin hyvän näköinen. Reilua. Tavallaan niin kuin perhepiiristä asti. Kuvaa, niin vetää toisen leimaa. Hyvä meno. Niin muistatko Sippi sellaista kertaa, kun olen esitellyt tämän kappaleen Pritken sulle siellä alakerran, missä se sun huonees ennen oli? Kyllä, siinä samaisessa talossa. Ja muistan ajatelleeni, että paras Pritke, mitä on kuullut. Siinä on jotenkin yksinkertainen, mutta... Kerta kaikki sen vangitseva melodia. Eipä. Sitten tämä on, haluan anekdoottina heittää, että kyseinen Pritke on sävelletty meidän äireen rivitaloasunnon etupihalla, eli portaikossa. Tai semmoisen, mikä siinä on semmoinen betonihälpäke. Hälpäke. Niin sanotaan laatoitus. Niin kutsuttu laatoitus. Noniin. Onko laatta kestä, onko valu ollut hyvä? Se on aika routaa. Hyvä. Siinähän on sellainen ongelma ollut siinä pihassa pitkään, että se oli väärin itse asiassa muuten laatotettu, katos kun se kaato oli tavallaan niin kuin, eli kun rakennatte pihaa, niin kattokaa, että laatotusten kaadot menee sillä, ettei sulamisvedetty esimerkiksi niin kuin meidän tapauksessa niin varastoon. Niin, eikö vedetä? Yritämme seuraavaksi kappaleen, joka on sävelletty laatoituksella, esitelty Saipin huoneessa ja sittemmin levytetty Tampereen JJ-studiolla. Ja muistaakseni itse asiassa laulettu 2 kertaa, koska ensimmäinen otto meni ns, tai siis ensimmäinen laulu kerta, sitä yritettiin miksuuttaakin välissä, ja siinä oli joku taiteellinen angsti sitten, ja se meni päin vittua. Se onkin varmaan yksi ainoista biiseistä, jota on laulettu ikään kuin valmiin version jälkeen uudestaan. Useimmat olisi kyllä pitänyt tehdä uudestaan tai jättää kokonaan tekemättäkin, mutta sen pidemmittä puheitta yritämme kappaleen. Nää nyt on näitä. Väärään kohteeseen. Suloiset kasvosi on peitetty taas. Pimeä koke sun vaatteissas. Paha ei usut karkuun kuin nurkan taa. Puit sen niin kauniisti, se palasi kotiin. On
väärään kohteeseen. Valkoinen huntusi on tahrittu taas. Pimeä kulkee sun vaatteissas. Paha ei koskaan pakon halunnutkaan. Puitse niin kauniisti se palasi kotiin. Peltipurkissa on kaupan tiskiltä. Loppuhönönkin voinut vetää, mutta eikä siinä mitään uutta tuu kellekään. Kiitti. Jätetään loppuhönöt tilaisuuden jälkeen. Koko homma. Mut seuraava, meillä on tässä helvetin kova kappale tulossa. Ei tää mikään kova on, mutta mitä nää nyt on. Tätä ei ole ikinä koskaan kertaakaan esitetty elämänä missään. Paitsi äsken. Eikä tiedä, tuleeko tänään aika kokonaan. Ei tiedä, tuleeko kokonaan, mutta tänään tulisi tämmönen päivän versio. Tämä kappale jo syntyi hetkellä, että tässähän entinen naapurini Rapian Outi, joka muuten itse asiassa on saanut lapsen juurikin. Onko hän lisääntynyt? Hän on lisääntynyt. Niin porsinut, niin kuin Forssassa sanot. Toi on humaa. Onko siellä joku vorsasta? Ei. Jaa, okei. Okay. No niin. Porsikaa te siellä ylähyllyllä. Niin Rapian Outsa ennen porsintansa niin kuitenkin soitti erittäin kauniit sellot. Ja muistan, ne oli hienoja sessioita, kun niitä reenailtiin. Kun tämä nuottihommahan ei ole koskaan ollut meidän orkesterin vahvinta lajia. Niin olen itsekin ohjeistanut juuri ne kertsin sello muun muassa. Niin, että sä oot niinku arrannut. Se on vielä tällainen selloimitaatio. Se oli kyllä, kun noita ensimmäisiä jousisektioita tilattiin ja äänittäjä kysyi, että missä ne arrit on, että kuka on sovitukset tehnyt. Ei meillä mitään, me näytetään tästä. Kun ne sen alan soittajat ei oikein vedä silleen. Niin kuin Heinolan punkkari. No niin, mutta yritetäänpä seuraava kappale tästä pidemmittä puheitta. Sehän tässä oli, että totuushan on, että sanottiin, että koittakaa nyt jätkät 1,5 tuntia vääntää ohjelmaa. Meillä on 3 biisiä, että tää tulee pitkä loppu. Hyvä Jönssi, onko se vires? Do you wire? Se tuo annoutamaan.
sen täytyy olla ilmaa. Joskus voi ulos hengittää, joskus sen täytyy olla unta, ja aamulla voi unohtaa, taas narrit soittaa harpujaan, ja hokkeen nuolet tammutaan. Ja käärmeet viettää jumpiaan. Joskus sen täytyy olla ulma. Joskus voi ulos hengittää. Joskus sen täytyy olla unta. Ja aamulla voi unohtaa. Perkeesi, väärä kohta. No niin, tapaut sinne päin. Kiitos. Osoitteessa. Mä yritin kuunnella mitään sinne. Mä olet se joku kuulo tosiaan. Itse asiassa siinähän on semmoinen tilanne, että kerto kaikkiaan tämä... Kassoilla tarvitaan ruuhkaapua. Jos joku muistaa sellaista presidenttiä kuin Martti Ahtisaari ja hänen karismaattista poikaansa Markoa, niin... Apulantayhdistyksen pojat sitten armon vuonna 1998 presidentilinna kutsun toivossa tietenkin, niin tällä Markolla oli joku hyväntekeväisyys happeninki, johon erilaiset soittajat tai artistit tai mitkä tahansa goddamn julkimot puhu tämmöisen jonkun liipalaava julistuksen ja siinä oli sitten joku nettiosoite, missä piti käydä. Ja meistä se oli aika kansainvälisesti sanottuna wank, se
koko kamppis, niin tästä julistuksesta sitten sämplättiin osoitteessa. En tajua miksi, mutta muistatko, kun sitä luettiin monta kertaa? Muistan. Eipä se tainnut koskaan mistään tulla. Eikä tullut kutsua linnaankaan. Tosin eipä olisi kyllä mentykään. Jos näkisin tarkemmin, niin katsoisin, kuka tuon sanoi, mutta kun en näe edes tuota biisilistaa, niin kerropa sitten joku anekdootti, niin mä koitan arvata biisin. Selvä. Annetaanko 5 pisteen vai 1 pisteen vihje? Aloitetaan sitten haastavammasta. Anna 0-0-10. Mulla olisi ollut 1 pisteen vihje. 5 pisteen vihje olkoon semmonen, että kappale on aika hyvä. Se on ilmeisesti cover-materiaalista on kyse. Ei vaan siis kyseessähän on biisi, joka nauhoitettiin aivan vihoviimeisenä tälle kyseiselle albumille, jota tässä nyt ollaan ikään kuin esittelemässä. Meillä oli muut rallit jo tehtynä ja sitten piti yksi tehdä vielä. Ja ehkä en tiedä, sinä olet sen kirjoittanut, mutta en tiedä, olisiko paineettomuus aiheuttanut sen, että tämä onnistui jotenkin poikkeuksellisen hyvin. Siis tilannehan on se, että kyseistä kappaletta tehtiin todellakin kerta kaikkiaan siten, että oli tämä klassinen soitto, että terve, olisi huomenna se studio, että mitähän soitettaisiin. Ja sitten ei meillä mitään kamojakaan ollut, koska ne oli, en muista kyllä missä, mutta ei ne ainakaan kämpällä ollut. Ja sitten Luomakunta yhtye lainasi ystävällisesti meille treenikämppää ja muistaakseni varttia vaille 9 mentiin illalla sitten yrittämään, että tulisiko jotain vai tehdäänkö taidetta. Ja sitten tehtiin tämmönen kappale ja yritetään sekin nyt sitten. Tää nyt on taas näitä, mutta nää on näitä. Kerätä meidät uudestaan, vielä kerran, luonnahka uudempaa kertaan, vielä kerran, aivan niin kuin ennenkin. Aika on taas vasta hankaa, kohta kiinni, aivan niin kuin ennenkin. Aivan niin kuin aina. Kaupunkimme on tyhjillä. Ei lopu koskaan, aivan niin kuin ennenkin. Aivan niin kuin aina. Kaupunkimme on tyhjillään. Turha on anteeksi pyytää.
huomaat aivan niin kuin ennenkin. Aivan niin kuin aina. Kaupunkimme on tyhjillään.
niin. Pidemmittä puheet, jos jollain on nälkä, niin meillä on tuolla leipiä ja juomaa. Maistuuko? No niin. Alaikäiset huutelee kaljaa. Ei täällä, täällä mitään ole. Täällä kysellään paperit. Näin on. Itse asiassa en mitään. Tämähän on tosi hauskaa homma. Eikä nyt, sitten taas toisaalta, kun ei väsitä nyt yhtään enää. Se meni kato vähän niinku ohitteen jo. Siitä kasvista ja... Kun tulee semmonen yliväsymys, niin sehän on aika hauskaa olo toisaalta. Oli kyllä. Nä... Onko siellä nuori mies? Tää on tää ensimmäinen kattaus, että nämä alkupalat vähän nahistunut se salaatti, mutta... Niin jos tätä joutuisi vielä nälissäänkin kattelemaan ja kuuntelemaan, niin... Jos ei enempi kelpaa, niin pannaan loput laskipunttoon. No, kyllä niin nyt sit alkaa kelpaa, mutta loput me kyllä syödään itse, että pistäkää pojat puokkiin, vaikka ne loput. Joo, ei tämän tyyppistä esitystä kyllä. Tää on niin vaativaa ja energiaa vievää. Mä laitan nää tänne lämpimään, katos kun... Se on pikkusen, onkohan tää vähän kylmällä tää Sami muuten, kun sä ymmärrät soittimista, niin kun itsekin soitin rakentaja, niin tämähän on teikäläisen siis ilmeisesti tutun rakentama kitara. Tämähän on hyvä siromaalaatu. Joo, tamperelainen siromaa. Siromaa. Teron kanssa saman luokan. Mitäs puuta tää on, jos nyt tehdään testi? No, tässähän meillä löytyy... Katoppa, kun mulla on kalliimpaa puuta. Naksimaa. Teron liimasauma petti. Meiltähän löytyy täältä kuule loimuvaahteraa ja... Bubingaa ja... Bubingaa? Bubingaa on tämän punainen puu. Sitten meillä on mahonkia ja bubinkainen on nämä myös talla. Eikö toi kuusta ole toi kansi sitten? Kyllä tää kuusi kansi. Setri on niin lähellä, en tiedä, mutta setri on vähän tummempaa kai. Joo. En mä niin muista enää. Mulla on tämmönen vahapinta tässä. Katoppa tää. Tää on vedetty tämmöseen elmukelmuun tää, mutta tää ei olekaan mun. Se on venelokko. Kohta tää mun. Tässä yritetään seuraava kipale. Kuva. Meille okay. Tästä puhumisesta makseta taas. Saisinko mä sitten pyytää, kun sulla on hyvä rytmitaju, niin aloita sä. No mä räjäytän tulille tästä. No niin. Koska mä soitan? Kertsistä. Auringon.
Tämä on ihan samanlainen loppu. Herrasmiehen kysymys, jos palataan, niin mitä mieltä oot, Jönssi nyt
Ellei sulla tosi hyvä telepatia nyt jotenkin. Aboriginaalithan siellä Australiassa kommunikoi ajatusten välityksellä. Ellei yeah, sieltä, right. Sieltä taitoa imennyt itseesi, niin sun on hankala koukkia mukaan. Mut muistan vaan semmoisen kesän, kun Tonin kanssa kierrettiin liftaten Suomeen. Oltiin siis kerta kaikkiaan katusoittajia, jos muistat. Muistaakseni yhteissaldo oli 57 markkaa. Olisiko ollut ihan sitäkään? Se sekin aika... johtui siitä, että tuon mummo antoi 50. Hämeenlinnassa vielä, en tiedä onko kukaan Hämeenlinnasta, onko, ei. Olette käynyt kuitenkin siellä kävelykadulla, niin siellä. Siellähän kato, kun kaveri kysyi cover-kappaleita, niin siellähän me kyllä vedettiin pelkkiä covereita. Näin on. Pitäisikö oikein esittää vai jätetäänkö väliin? Eikö esitetä? Jos ei Jönssi taitu, niin YB-tä. Annetaan sulle tota semmonen lupa, että haje itsellesi kalja ja dikkaile, että me vedetään tässä tuskin taipuu, että no niin, tästä tuskin jo. Tästäkään mitään tulee. Tästä on kyllä siis kerta ei kaikkiaan yli 10 vuotta aikaa, mutta... Eikö me ole levytettykin tämä herranen aika? Nimittäin sitähän sille ei... tribuuttilevylle. Vielä tehtiin oheisäänityksenä tota Heinola 10 levyn sessio. Voit olla oikeassa. Nyt on kyllä semmoinen harvinaisuus kyseessä, että edes absoluutisti rumpali ei muista tällaista, mutta mielikuva on, että näin on saattanut käydä. No niin. Jos jollain semmoinen löytyy hyllystä, niin kopioikaan Rytmilehden tämmöinen tota, joku vuosikerta julkaisu. Olisiko ollut 25-vuotis? Taisi olla jotain semmoista. No niin. Sen pidemmittä puheitta. Sori, jos sitä on vähän ei tämmöistä. Mitään. Olisit... hommia mulla. No niin. Aloita sitten. Oho, väärä sieltä. Transponoidaan kädet. Siitä 3 pisteen vihje, mikä tuo oli? 3 pisteen vihjeenä, mikä tuo oli? Sehän on hyvä vihje. Musiikkiesitys. No niin, no joo, olihan no niin. Se sinällään. Jaaha, pitäisikö puhua säästä? Olin nimittäin mökillä ja mulla on katiska siellä ja tuota, äitini on saanut siitä mökkirannasta muutaman matikan. Joskin itse asiassa siinä on 3 vuonna peräkkäin niin sama matikka. Se on, vapautetaan aina. Se tulee meidän katiskaan tällä kutuaikaan. Sillä on, siis tämä vasen huuli on halki. Sen tunnistaa siitä. Mä olen sanonut jo monta kertaa, että jumalauta, että tämä on viimeinen kerta, kun mä lasken sut takaisin. Että... Mutta ei se usko. Ei se usko. Se on aika härkäsen oloinen kala. Oletko nähnyt elävää matikkaa koskaan? Onko se se puikulan muoto? Se on puikulan muoto. Mulla on nimittäin anekdoottina, voin kertoa hyvä kaveri Mäntysen Jukka Heinolassa.
7-luokalla ja Jukka taitaa nykyisin olla maatalouslomittajana jossain. Niin nuorena. Jo niin nuorena. Niin Jukka oli kova matikkapilkkiä ja hänellä oli suunnitelmissa tehdä matikan nahkatakki. Haluan kysyä, että... Hyvä hajunen. No, ei siinä vielä mitään, mutta vittu mikä näköinen. Sitten kun matikalla on se vähän niinku tommonen partatyyppi, niin kela kun niitä on sitten siellä lihassa. Eri kohdissa. Meikäläinen kyllä arvostaisi tolle. Kyllä. Voitaisiin tehdä sulle matikan nahkapalli tonne rumpujen taakse. No niin, matikan nahkapallista pääsemme kappaleeseen, joka on B-puoli materiaalia. Ajottuen kuitenkin tänne. Aivan kuin kaikki muutkin, josta on itse asiassa anekdoottina erittäin hieno piraattilevy löytyi kerta kaikkiaan, kun entinen passotaiteilijamme Temonen oli käymässä tuolla Kosovossa. Ja siellä on sitten rauhanturvaajille järjestetty musiikkipalveluita, muun muassa piraattiäänitteiden muodossa, niin löytyi kyseinen levy nimellä Raikku, aivan kuin kaikki. Ja hei, mulla on yksi niistä, arvoa mitä ne? Siinä lukee. Onko Raikku hyllyssä? Ei, kun mulla on tämmönen, että aivan kuin kakki muukin. Eikö se ole kakki muukin? Joo, taitaa sitten olla. Sitten musta puhuttu kaksi, aivan mä olen nahdut sen. Niin, elikkä kyseisen levyn, kyseiseltä levyltä lohkaistun singlen B-puoli materiaalia ja kappale on valittu sen herkän, mutta kuulakkaan melodiat. Siis tähän kiteyttää tämän, toi koko aivan kuin kaikki muutkin melodia, kun levyhän perustuu 3 nuotin tavallaan väärinkäyttöön, jotka ovat vaihdettuna eri asemasta, josta on sitten myös tehty, niin, muun muassa toi. Niin, eli kappaleiden säveltäminen on periaatteessa helppoa, kun löytää jonkun itseään viehättävän tommosen harmonisen kokonaisuuden, joka esimerkiksi 3 äänen muodostama tommonen äänitriplettikin on. Esimerkiksi kyllähän Chuck Berrynkin musa perustuu niinku tohon, niin ei se ole sen huonompaa musaa. Tai siis sanotaan, että ei tämä ole sen huonompaa musaa. Sorry Chuck, tuosta mun tulee rokulta turpaa. Niin, että Chuckhan oli tyyppinen semmonen, että Chuck kyllä... Chuck veti muuten kuonoa. Se veti kuonoa. Niin, että jos sillä olisi sanonut noin, että ei sun biisit huonoja. Niin, että etsikö se tavallaan on niinku virheitä tehnyt, niin. Vaikka nyt onkin tommoset. Niin, ei ne sen huonompia. Niin. Ja mulla on tästä sellainen henkilökohtainen kokemus tästä kipaleesta, kun otin sen MP3-soittimeen mukaan, että olisin voinut treenata mielestäni. Otin eri biisin. Sitten mä kuuntelin sitä tuossa 2 viikkoa putkeen ja nyt mulla ei hajuakaan tästä. Osaisitko vetää sen toisen? Ei. Sitten mä pyyhin senkin päästä, niin joku mä tiesin, että se on väärin. Rohkeimmat meistä voi viedä käydä.
toiseen kulman takaa. Kaikkein kalleimman huomennaan. On aika tullut, saattaa palat kohdalle. Rohkeimman meistä voi vielä käännyttää kauneuden jälkeen lauset päätetään. Ei ole paikkaa pohjan tähden rinnalla. Lauseet